Hei, nimeni on Kimmo Nuotio. Olen maailman suurimman amerikkalaisen internetkonsulttiketjun WSI Corporation-yhtiön kouluttama itsenäinen internetmarkkinointikonsultti. Erikoistumisalueenani hakukoneoptimointi, eli Search Engine Optimization, SEO. Löydätkin minut ja sivustoni kimmonuotio.com helposti googlaamalla fraasin hot SEO tai hot SEO consulting. Hot SEO haulla olen 135 miljoonan kilpailijajoukossa siellä yksi. Hot SEO consulting haulla olen reilun 2,4 miljoonan kilpailijajoukossa. Etusivulla sijoilla 1, 2, 3, 6 ja 8. Kuten tiedätte, ellet ole Googlen etusivulla, hakusana markkinoinnin kannalta on melkein sama, onko sinulla sivustoa lainkaan. Dominoin siis Googlen etusivua kyseessä olevilla hakusanafraaseilla. Sehän lienee teidänkin nettipresenssin tarkoituksena ja tavoitteena vaikka kuinka. Tarkastelenkin tässä esityksessä sivustoanne lyhyesti hakukoneoptimoinnin kannalta, siis sitä, miten hakukoneet, erityisesti Google, näkevät sivustonne ja miten hyvin sivustonne rankkautuu tärkeimmillä avainsanoillanne Googlessa. Etusivun hakutulosten merkitystä korostaa erityisesti seuraava Googlen tarjoama hakutulospiirakka diagrammi. Taulukon sininen slice kertoo karua kieltään siitä, että peräti yli 42% kaikista tietyn hakusanan googlanneista klikkaa etusivulla nimenomaan ensimmäistä orgaanista eli ilmaista hakutulosta, ei siis maksettua mainosta. Punainen slice osoittaa noin 12% klikkauksista menevän toisena ilmaisissa hakutuloksissa olevalle ja kolmas hakutuloksissa oleva saa vajaat 9% kaikista klikkauksista. Kuten huomaatte, klikkausten määrä putoaa rajusti tämän jälkeen, niinpä pääseminen Googlen hakutulosten etusivulle ei enää pelkästään riitä, vaan sinun tulisi pystyä dominoimaan koko Googlen etusivua. Senhän näytinkin jo, miten sen pystyy tekemään. En tiedä teistä, mutta useimmat yritykset eivät käytä riittävästi resursseja tehdäkseen kunnollisen hakusana-analyysin. Kuten oheista tuloksista näkyy, alanne hakuja tehdään päivittäin todella paljon. Tässä siis analysoidaan sitä, mitä hakusanoja ihmiset todella käyttävät hakiessaan myymiänne pikavippejä. Ja tässä tapauksessa päivittäin. Runsaasti hakuja tehdään lukuisilla alanne termeillä, mutta tärkeintä olisi kuitenkin löytää ne hakusanat ja fraasit, joita haetaan ostomielessä. Esimerkiksi eniten hakuja tuottavan lainahakujen tekevät lienevät tekemässä laajempaa tutkimusta lainamarkkinoista ylipäätään, eivätkä ole suoranaisesti hakemassa tyyliin pientä pikavippiä ilman luottotietoja kännykällä per heti. Onkin siis erittäin tärkeää tavoitella nimenomaan niitä ihmisiä sivuillenne, jotka selvästi googlaavat tiettyjä hakusanoja ostaakseen juuri teidän tarjoamianne tuotteita ja palveluja. Internet on täynnä ihmisiä, jotka vain surffaavat ja etsivät informaatiota huvikseen. Tämä tieto on ratkaisevan tärkeää nettimenestyksenne kannalta. Tulen mielelläni kertomaan sivustojenne hakukoneoptimoinnista lisää. Mutta kuten oheisesta kuvastakin jo ilmenee, halutulla hakusanalla Googlen etusivulle pääsy riippuu ensinnäkin oman sivustonne optimoinnin onnistumisesta ja toisaalta kilpailijoiden määrästä ja niiden sivustojen optimoinnin laadusta. Hakutulosten kärkeen pääsystä seuraa kuitenkin suunnatonta etua asiakkaista kilpailtaessa. Kiitän nyt mielenkiinnostanne. Huomautan, että tulen mielelläni kertomaan lisää näistä analyyseistä ja siitä, miten sivustojanne etsivätpä ne sitten asiakkaitaan missä päin maailmaa hyvänsä,
kannattaisi kehittää, jotta voi sitten dominoida Googlen etusivua, kuten alun esimerkkeissäni näytin. Jos tekin haluatte dominoida Googlen etusivua, ottanette yhteyttä, niin sovitaan tapaaminen ja pannaan homma alkuun. Kiitos mielenkiinnostanne. Hei!